Tämän joulun saunauutuus on sammalkaton alle kätketty huipputekninen värivalokylpy. Iittiläinen matkailuyrittäjä kehitteli vuosia saunaa, jossa voi nauttia joululöylyistä tuhansien LED-valojen välkkeessä. Saunaa voi valita haluamansa tuoksun ja lauteilla voi pystää myös nakukaraokeksi. Tässä alkaa niinku tavallinen vihreä sammal ja niinku kallion laella siellä on sitten toi jäkälä. Noin ja sitten mä vaan tästä voi väritä ihan sen värin, minkä sä sormella haluat, että toi keltainen on hyvä, niin tulla on keltainen, pyörätät punaista, sulla on punaista. Hei, violetti. Violetti. Ootas nyt, mistä se ootas nyt? Nyt olisiko lähellä violettia jo. Kuinka paljon noita pieniä lamppuja tuolla on? Täällä on, lamppuja on noin 300 ja jokaisessa on 3 lediä, että katos on yli 900 lamppua kaikkia, plus sitten nämä sivulamput ja muut. Tässä saunassa on noin 2000 eri LED-lamppua. Ja sitten tässä on tämmöinen sun oma keksintös, tuoksukone. Se on rakennettu tonne sisälle, että me ei ikävä kyllä nähdä sitä, mutta kerro nyt, mikä tämä tuoksukone on? No, haluttiin yksi uusi elämys myös tänne saunamaailmaan saada. Tässä on niinku 4 eri tuoksua valittavissa sitten nappia painamalla, että koneet hoitaa niin kuin nykypäivänä hoitaa, niin myös tässä jutussa sitten. Eli kun sä tästä painat nyt tästä napista näin, niin nyt alkaa tuonne kiukaalle tulemaan. Ollaan monesti nimenomaan saunassa ollaan ideoitu uusia juttuja. Mikä olisi semmoinen matkailuyrittäjän joulutoivomus? Pieni pakkanen ja pieni valkea lumikerros, niin yläkerran herralle on kyllä e-maili lähetetty tästä.